Brownin olisi jo keskityspaikka. Keskitys löytää Brownin, Brown pudottaa, mutta tilanteesta pois ja Murilla on keskitys, leijailee sinne takat kulmalle ja nyt tulee Arens, keskittää boksiin, Buselap ottaa vielä haltuun ja Filion pelikiellosta. Sellaisia pelaajia siis, ketkä ovat avauksessa, nyt lähtee Brown. Sieltä tulee Murillon merkkiä, näin pallo ilmaan ja vaarallinen, joka jää tätä vaparia antamaan hostikkaa, mutta Filion torjuu, vähän pomputtaa, mutta saa kuitenkin napattua pallon käsiinsä. Murillo. Hostikka jatkaa juoksua. Murillon keskitys on kyllä hieno. Kuselapin puskuset. Serrarens. Serrarens hostikko, tulinen laukaus Filion. Seuraava kulma ja sitten Buselap vielä jatkaa. Uutta keskitystä maalle Filion, mutta selvittää.